Lämpimästi tervetuloa Andasin mielihetkeen. Nämä mielihetket on lyhyitä, 15-20 minuutin pysähtymishetkiä arjessa. Näitä on kerran kuukaudessa ja yleensä se niin kuin teema, mistä mä puhun tai mistä mä pidän sen lyhyen pysähtymishetken tai meditaation, on joku sellainen teema, joka on läsnä meille kaikille. Me ollaan puhuttu esimerkiksi kriisien kohtaamisesta ja hankalien asioiden tai pelkojen käsittelemisestä. Tai sitten se on joku sellainen teema, joka sattumoisin on minun elämässäni läsnä ja joka tuntuu siltä, että tämän asian äärelle haluaisin itse pysähtyä. Ja tänään mä ajattelin, että se asia, minkä äärelle haluaisin pysähtyä, on se, että kun joskus asiat eivät mene niin kuin haluaisi. Ja mä luulen, että se on meille kaikille tuttua. Voi olla tilanteita, jotka ei kehity siihen suuntaan, kun me haluttaisiin, tai joku ihminen ei toimi niin kuin me toivottaisiin. Tai on asioita, jotka on niin kuin sillä tavalla vähän poissa meidän käsistä, että meidän täytyy ikään kuin mukautua siihen, että no nyt on näin. Ja usein me tehdään niin, että me huomaamattamme vastustetaan. Jollakin tasolla, tunteiden tasolla tai ajatusten tai vaikka kehon tasolla me vastustetaan sitä tilannetta, mikä ei helpota. Se ei tee sitä sen helpommaksi, koska jos se tilanne on, mitä se on, niin se on jo. Asiat ovat niin kuin ne ovat. Ja me voidaan koittaa helpottaa sitä omaa olemistamme sillä, että me huomataan se mahdollinen vastustus itsessämme ja koitetaan ikään kuin kääntyä sen puoleen. Ikään kuin tutkiskella sitä ja antaa sen olla sellaisena kuin se on. Sitten voi olla, että me löydetään niin kuin rauhaa, että me voidaan olla sen asian kanssa, tai sitten me löydetään voimia tai jotain ideoita tai uusia lähestymiskulmia siihen, että me halutaan vaikuttaa siihen asiaan jollain tavalla. Mutta se on toissijaista. Se, miten se asia kehittyy, on niin kuin vasta seuraava steppi. Ensimmäinen steppi on se, että miten mä suhtaudun tähän. Ja miten mä suhtaudun itseeni, jos mä koen, että joku asia ei mene niin kuin mä toivoisin. Ja siitäpä teemasta intoutuneena, niin ajattelin, että tehdään tämä tämän päivän harjoitus. Sopinee mihin tahansa tilanteeseen niin, että mä luotan siihen, että kaikilla meillä on jotain, mikä tuntuu, että resonoi tämän asian kanssa. Eli tehdään niin, että ota semmoinen hyvä asento niin, että sulla on Jos istut, niin istu selkä suorana, avaa vähän hartioita, pyöräytä hartioita, avaa rintakehän. Jos sä oot seisallas, niin oot silloinkin semmoisessa suorassa, hyvässä, ryhdikkäässä asennossa. Tai jos oot selin makuulla, niin ole siinäkin ryhdikkäästi. Eli niin, että sä oot niinku koko ranka on suorana ja kädet ja jalat on suorina vähän niinku sivulle auki näin. Että ei ole jalat ristissä tai et ole kyljelläsi tai muuta. Et aina kun tekee tällaisia harjoituksia, niin on niinku hyvä ottaa keho mukaan siihen. Ja sen kehon kautta myös tuoda itsellensä se fiilis, että no nyt mä oon läsnä ja tämä on niin kuin tärkeä hetki minulle. Mä vietän itseni kanssa pienen hetken ja mä voin osoittaa arvostusta itseäni kohtaan myös sillä, että mä oon niin kuin kehollani jotenkin ylväässä asennossa. Mutta ylväs ei tarkoita jännittynyttä, vaan se tarkoittaa sitä, että on semmoisessa ryhdikkäässä rennossa asennossa. Ja sitten mielellään voi sulkea silmät, jos se tuntuu itselle hyvältä. Jos ei halua, niin ei missään nimessä tarvitse. Sitten voi vaan laskea vähän katsetta, että saa sen rauhan siihen näkökenttään. Ja sitten vaan hengitellään. Ja nyt anna sun hengityksen solju aivan omalla painolla. Hengitystä ei tarvitse mitenkään pidentää tai syventää tai tehdä siitä sen fiinimpää kuin se on. Se saa olla nyt aivan tavallista arkihengittämistä, ei tarvitse tehdä juhlahengittämistä. Ja anna sun huomion kääntyä kohti sitä hengitystä. Ja anna sun huomion lähteä ikään kuin seuraamaan sitä hengitystä, kun sä hengität sisään ja kun sä hengität ulos. Ja nyt nimenomaan niin päin, että huomio kääntyy kohti hengitystä, eikä niin, että hengitys lähtisi jotenkin mukautumaan johonkin ajatuksen malleihin. No hengitys on, mitä se on. Ja huomio kääntyy sitä kohti ja tarkkailee vaan, että no miltä tuntuu nyt olla tässä hetkessä ja hengittää. Miltä tuntuu mun sisäänhengitys ja miltä tuntuu mun uloshengitys. Ilman, että mun tarvii pakottaa mitään. Ilman, että mun tarvii puskea. Ilman, että mun tarvii laittaa siihen mitään eforttia. Se hengitys vaan soljuu. Ja huomiokin oikeastaan vaan soljuu, asettuu siihen hengityksen keinuntaan.
Ja tämä hengitys on itse asiassa meille sellainen turvasatama tai sellainen mielen kotipesä, että aina jos tuntuu, että on jotenkin hankalaa tai käy kierroksilla tai on stressaantunut, jännittynyt tai vastustaa jotakin, niin voi tietoisesti tuoda huomion hengitykseen. Ja ihan tällä tavalla vaan, että kuulostelee sitä fyysistä tunnetta hengittämisestä. Ihan sitä, että miltä se tuntuu kehossa. Ja pelkästään jo se antaa meille vähän tilaa tarkastella sitä omaa kokemusta. Ja kun nyt istut ja hengittelet tässä, niin katso, onko sulla mielessä tai nouseeko mieleen joku sellainen tilanne tai asia, joka ei nyt mennyt ihan niin kuin sä olisit toivonut tai joka on toisin kuin haluaisit. Se voi olla joku työhön liittyvä asia tai harrastuksiin tai johonkin ihmissuhteisiin tai maailman poliittiseen tilanteeseen. Joku sellainen asia, joka tuntuu, että mä en haluaisi, että on näin. Ja jos sä saat palautettua tai tuotua mieleesi jonkun sellaisen asian, niin tutkiskele ensin vaan, että minkälaisena ajatuksena, lauseena ikään kuin se muodostuu sun mieleen. Mutta sitten myös sen ikään kuin sen rationaalisen määrittelyn lisäksi, miltä se tuntuu, mitä tunnetta se sinussa herättää. Pystytkö nimeämään sen tunteen, mikä sun nousee, kun sä ajattelet sitä asiaa? Ja sitten vielä huomaatko, että se tuntuisi jossain sun kehossa? Asettuuko se ikään kuin jonnekin sun kehoon se asia? Mulla se tuntuu usein tässä palleassa, niin kuin, että palleaan tulee sellainen niin kuin painon tunne tai sellainen. Mutta se voi olla jotakin muutakin. Se voi olla kireys hartioissa tai se voi olla möykky mahassa tai se voi olla se, että otsa menee kurttuun. Ja mitä ikinä se onkaan, on se sitten se ajatus, tai onko se tunne, tai onko se kehollinen, niin koita, mitä tapahtuisi, jos sä vaan ikään kuin hengittäisit sisään ja ottaisit sen kaiken vastaan. Että no niin, tätä tämä nyt on, tältä tämä nyt tuntuu. Ja sitten uloshengityksellä annat sen vaan olla. Sille ei tarvitse tehdä mitään. Me ei yritetä tässä nyt tulla miksikään valaistuneiksi pyhimyksiksi, joita ei vastoinkäymiset heilauta tai joille ei, josta ei tunnu hankalalta mitkään. Vaan päinvastoin me otetaan ikään kuin vastaan se sisäänhengityksellä. Tältä tämä nyt tuntuu, kun minua ottaa päähän, että se asia ei mennyt niin kuin mä haluaisin. Ja mä saan antaa sen kokemukseni olla. Nimittäin minussa ei ole mitään väärää, vaikka mä koen tätä näin. Vaikka tämä tuntuu minusta hankalalta tai jos mä huomaan vastustavani, niin se ei tarkoita, että toimisin väärin tai että pitäisi suhtautua asiaan jollain toisella tavalla, vaan se tarkoittaa, että tämä tuntuu minusta nyt tältä. Ja kaikki tunteet ja kokemukset on aivan inhimillisiä tunteita ja kokemuksia. Ja se, että mä koen vaikka voimakkaasti jostain asiasta, niin se kertoo vain, että mä olen inhimillinen ihminen. Täältä tuntuu, kun on tunteita. Niin sen sijaan, että mä vastustaisin tai koittaisin näitä, että mun ei pidä kokea näin, niin mä voinkin pikemminkin kutsua sen kaiken sisään. Ikään kuin hengittää sen, että näin se on. Tätä mä koen just nyt. Ja se saa olla. Ja mulle on ainakin tärkeää se, että mä sanon itselleni, että kaikki saa olla, eikä niin, että mä päästän siitä irti. Koska voi olla, että ei se lähde minnekään. Se kaikki saa olla. Mä hyväksyn sen. Ja mä annan sen olla. Mä annan itseni olla.
Ja hengittele vaan. Koita pitää huomio siellä hengityksessä, omassa kehossa, omissa tunteissa. Ja vaan tarkastella, mitä ikinä nouseekaan esiin, niin vaan istut ja hengittelet ja otat sen kaiken vastaan. No tämmöistäkin. Tältäkin musta tuntuu. Ja tollasiakin ajatuksia mun päässä pyörii. Ja tälläkin tavalla mun keho reagoi. Ja jokaisen sisäänhengityksen sä voit vaan ottaa sen kaiken vastaan. Ja jokaisen uloshengityksen antaa asioiden olla. Tällaisen lyhyen meditaatiohetken tavoitteena ei ole muuttaa mitään. Me ei pyritä parantamaan maailmaa tai edes itseämme yhden yksittäisen meditaation avulla. Näiden hetkien ainoa tavoite on se, että me ollaan tässä hetkessä. Ihan kaiken sen kanssa, mitä tässä hetkessä on läsnä. Sitten ehkä voi halutessaan miettiä, jos on nyt ollut joku asia, mikä on noussut, että no, tämä on mulle vähän hankalaa tai tämä tuntuu musta vähän, että ei mene niin kuin mä haluaisin. Ja sitten voi miettiä kyllä, että miten mä voisin olla lempeä itselleni. Miten mä voisin auttaa itseäni kokemaan nyt tätä. Mutta ei tarvitse pyrkiä muuttamaan mitään. Ja aina voi palata sinne hengitykseen. Ja nytkin pikkuhiljaa ruvetaan lopettelemaan harjoitusta, niin voi tuoda huomiosi taas aivan tietoisesti ja keskittyneesti hengitykseen. Vaikka panna käden rintakehälle tai vatsan päälle ikään kuin vielä korostamaan sitä keskittymistä siihen hengitykseen. Ja vaan olla siinä sen sun oman hengityksen kanssa. Et nyt mä hengitän sisään ja nyt mä hengitän ulos. Siinä kaikki. Just tässä hetkessä tää riittää. Mitään muuta ei tarvita. Ei tarvitse tehdä mitään. Ei tarvitse suorittaa. Ei tarvitse esittää. Ei tarvitse pyrkiä mihinkään. Tämä yksi hengenveto juuri tässä hetkessä riittää vallan mainiosti. Mä tehdään tähän loppuun vielä sellainen butterfly hug, perhoshalausharjoitus. Jos sä oot sellaisessa paikassa, missä voit tehdä, pistä peukalot keskenään ristiin näin ja kädet tähän rintakehän päälle. Ja sitten taputtele hitaasti ja aika mojovasti. Se saa tehdä sen pienen täräyksen sun rintakehään. Tietenkin niin, ettei satu. Mut parin minuutin ajan. Taputtele vaan itseäsi näin. Ja nyt huomaa, että tälläkään me ei pyritä mihinkään. Ei tarvitse odottaa suurta valaistumista tai rentoutumista tai stressin häipymistä elämästä. Vaan tee vaan tätä mekaanista liikettä ja anna itsesi ottaa vastaan. Mutta ihan kunnon tömäys.
ja hengittele. Tämä nimi on perhoshalaus, mutta mun mielestä tämä on enemmän niin kuin elefantin askellus. Se saa olla ihan tuntuva se. Tehdään vielä puoli minuuttia. Vielä pieni hetki. Oma, jos sun nousi jotain ajatuksia meille, että mitä ihmettä tää on, niin ne on vaan ajatuksia. Anna niiden tulla ja mennä ja tee vaan tätä. Ja sit pikkuhiljaa voit lopettaa sen taputtelun. Voit ehkä antaa käsien tulla syliin. Pidä silmät kiinni. Sit vaan kuulostele. Kehoa, tunteita, mieltä. Mulle ainakin käy niin joka kerta, kun mä teen tämän, vaan mekaanisesti, että mä en pyri mihinkään. Ja sit kun mä sen jälkeen kuulostelen itseäni, niin mulla on sellainen olo, että mä oon niin kuin maadottunut. Mä oon niin kuin laskeutunut johonkin maan pinnalle. Mä en pysty erittelemään, mikä se on erityisesti. Mutta mulla on sellainen tyynempi olo. Nyt voit ottaa muutaman hengenvedon kaikessa rauhassa vielä. Ja sitten pikkuhiljaa, kun olet valmis, niin voit avata silmät. Kiittää itseäsi siitä, että otit tämän mielihetken itsellesi. Ja sitten jatkaa tähän loppupäivään. Ehkä vähän niin, että otat tämän tämmöisen läsnäolon fiiliksen mukaan. Ja muistat aina silloin tällöin palauttaa itsesi kehoon ja tunteisiin ja ajatuksiin. Ja huomata, että tätä tämä on. Nyt mä koen tällaista. Ja se on ihan ok. Kiitos paljon. Mukavaa päivänjatkoa.